Tansanian pohjoisosan syrjäisessä nurkassa avautuu maisema, joka on niin kolossaalinen, että se tuntuu uhmaavan itse horisontin käsitettä ja leviää äärettömyyteen. Maasai-kansalla, jonka esi-isät ovat vaeltaneet näillä mailla sukupolvien ajan, on sille nimi Siringet, sana, joka kääntyy runollisesti paikaksi, jossa maa leviää loputtomasti. Tämä on Serengeti, Unescon maailmanperintökohteeksi julistettu alue, jonka koko on lähes 5792 neliömailia, mutta se on paljon enemmän kuin pelkkä puisto. Se on maailma, joka toimii eri kellon mukaan, alkukantainen valtakunta, jossa elämän ja kuoleman ikivanhat syklit ovat kehittyneet suuremmitta muutoksitta yli 1 000 000 vuoden ajan. Se ei ole vain eläinten turvapaikka, vaan yksi planeettamme viimeisistä todella koskemattomista ekosysteemeistä, ja sen selviytyminen riippuu salaisuudesta, joka piilee aivan auringon pahtaman maaperän alla. Se, mikä antaa tälle maalle sen poikkeuksellisen elinvoiman, ei ole pelkkä luonnon sattuma, vaan geologisten ja ilmastollisten voimien voimakas yhteisvaikutus, joka ulottuu ikimuistoisiin aikoihin. Serengetin valtavan tuottavuuden, sen kyvyn ylläpitää niin hämmästyttävää elämän keskittymää. Avain on lahja maan väkivaltaisesta ja vulkaanisesta sydämestä. Vuosituhansia tulivuoren tuhkaa, jota tuuli on kuljettanut jalokivenä läheisestä Ngorongoron kraatterista ja kaukaisista ja kolossaalisista Meruvuoren ja Kilimanjarion huipuista, on jatkuvasti rikastuttanut maaperää. Tämä mineraalirikkaus yhdistettynä ainutlaatuisen sademäärämalliin, joka muuttuu kaakkoisen karuilta tasangoilta luoteen kosteille kukkuloille, viljelee yhden tuottavimmista kuviteltavissa olevista nurmiekosysteemeistä. Täällä kukoistaa monipuolinen heinäkasvien yhteisö, etelän tasankojen lyhyestä, makeasta ja ravinnepitoisesta sporoboluksesta pohjoisen metsien korkeampaan ja karkeampaan punaiseen kauraheinään. Tämä geologinen hedelmällisyys on hiljainen ja näkymätön moottori, joka panee kaiken liikkeelle, mutta miten tulivuoren tuhka kääntyy leijonan jyrisseväksi karjunnaksi? Mitä jos sanoisin sinulle, että leijonan voiman salaisuus ei ole sen lihas, vaan tämä? Tämä ei ole vain maata, se on superruokaa. Tulivuoren tuhka tekee ruohosta uskomattoman mineraalipitoista, luoden mantereen ravitsevimman ravinnon. Energia, joka ruokkii 1 miljoonaa genuantilooppia ja puolestaan niitä metsästävää leijonaa, alkaa tästä. Se on ravintoketju, joka on rakennettu tähtipölyn perustalle. Ja tämä hedelmällinen maaperä on kirjoittamaton ensimmäinen lenkki eeppisen mittasuhteen ravintoketjussa. Se ravitsee uskomattoman ravitsevien nurmien kasvua, jotka puolestaan ylläpitävät maan suurinta sorkkaeläinten kokoontumista, hämmästyttävän ja levottoman 2 miljoonan genun, seebran ja gasellin joukon. Tämä ennennäkemätön kasvinsyöjä biomassa on perusta, joka tukee Afrikan mantereen suurinta suurpetojen keskittymää. Jokainen metsästys, jokainen takaa-ajo, jokainen dramaattinen kohtaaminen hiipivän saalistajan ja sen epätoivoisen saaliin välillä ei juuru hampaan ja kynnen hetkeen, vaan vulkaanisen kiven muinaiseen ja hiljaiseen kemiaan. Serengetin historia on kirjoitettu maaperään ja sitä elävät sen 1 miljoonat asukkaat. Ja kaikki alkaa, kun dramaattinen muutos taivaalla herättää nukkuvan maan. Kuukausien ajan Serengeti on ollut ankarana kuivan kauden vallassa. Hieno, kaikkialle leviävä pöly peittää jokaisen pinnan, ja armoton aurinko on valkaissut nurmet hauraaksi, luisevaksi kullaksi. Elefanttilaumat kaivavat kuivissa joen uomissa etsiessään vettä, kun taas yksinäiset kirahvit venyttävät elegantteja kaulojaan tavoitellakseen viimeisiä akaasiapuissa jäljellä olevia lehtiä. Mutta sitten hienovarainen muutos alkaa. Ilma muuttuu raskaaksi, täynnä sähköistä ja odottavaa energiaa.
Kaukana horisontissa valtavat alasinmuotoiset pilvet alkavat kerääntyä, niiden tummat ja mustelmilla olevat pohjat ovat selkeä varoitus vaaleaa taivasta vasten. Tämä on lyhyiden sateiden lupaus, jotka saapuvat marraskuun ja joulukuun välillä laukaisten radikaalin ja hämmästyttävän muutoksen. Kun ensimmäiset paksut pisarat lopulta putoavat, ne sihahtavat palaneeseen maahan. Maisemaa tukahduttanut pöly antautuu välittömästi ja janoinen maa juo kyltymättömällä ahneudella. Monokromaattinen okrakuorrutettu maailma muuttuu yhtäkkiä vaalean smaragdin vihreäksi ja sitten elinvoimaiseksi. Suuret laumat, jotka ovat kestäneet kuivat kuukaudet pohjoisen turvallisimmilla laitumilla, tuntevat tämän muutoksen syvällä luissaan. Vastustamaton ja vaistomainen voima vetää heitä etelään. Alkukantainen pyhiinvaellus, jota ohjaa lähes yliluonnollinen kyky aistia salamat ja kuulla ukkosen jyrinä yli 31 mailin päästä. He jahtaavat sadetta, mutta heitä vetää puoleensa jotain vielä syvempää, näyttämön luonnon ylivoimaisimmalle näytelmälle. Ja tämän elämää antavan veden vetäminä jättiläismäiset laumat saapuvat Ndutun lähellä oleville eteläisille tasangoille löytääkseen turvapaikkansa. Tämän tietyn sijainnin valinta on evolutionaarisen strategian mestariteos. Ensinnäkin täällä oleva vulkaaninen maaperä tuottaa mantereen ravitsevimmat nurmet, jotka ovat poikkeuksellisen rikkaita imettäville emoille ja poikasten nopealle ja vankalle kasvulle elintärkeästä kalsiumista ja fosforista. Toiseksi, laaja ja avoin maasto tarjoaa ratkaisevan edun näkyvyyden. Maisemassa, jossa saalistajat kuten leijonat ja hyeenat luottavat salakavaluuteen ja suojautumiseen, nämä avoimet alueet tekevät yllätyshyökkäyksestä lähes mahdottoman. Seuraa yksi luonnon maailman synkronoiduimmista ja hämmästyttävimmistä tapahtumista. Uskomattoman kapeassa, vain 2 tai 3 viikon aikaikkunassa, uuden elämän räjähdys puhkeaa tasangoille. Yli 500 000 Genun poikasta syntyy, keskimäärin 8000 uutta elämää saapuu maailmaan joka päivä. Tämä on ylivoimaisten, massiivisten lukumäärien avulla toteutettu selviytymisstrategia. Syntymällä kaikki kerralla, poikaset ylittävät asuvien saalistajien metsästyskapasiteetin. Yksinkertaisesti on liikaa kohteita, jotta leijonat, hyeenat ja gepardit saisivat ne kaikki kiinni, varmistaen, että suurin osa selviää ensimmäisistä, haavoittuvimmista päivistä. Vastasyntynyt poikanen on vaiston ihme. Kiiltävä ja epävakaa, se yrittää nousta seisomaan muutamassa minuutissa syntymänsä jälkeen. Sen emo nuolee sitä tarmokkaasti stimuloiden sen verenkiertoa samalla kun tallentaa sen ainutlaatuisen hajun muistiinsa, niin ehdoton hajusuhteinen side, että se hylkää kaikki muut poikaset paitsi omansa. Ohuilla, tärisevillä jaloilla poikanen löytää tasapainonsa. Yhdessä päivässä se voi laukata lauman tahdissa. Taito, joka tekee eron elämän ja nopean, julman kuoleman välillä. Kuitenkin tämä äkillinen ja hämmästyttävä elämän runsaus ei jää huomaamatta, ja Serengetin metsästäjille se signaloi, että suuri juhla on lopulta alkanut. Akaasiapuun laikukkaassa varjossa lepäävälle leijonalaumalle poikasten syntymäkausi on suhteellisen runsauden aikaa. Kaikkien suurten kissaeläinten sosiaalisimpina, niiden monimutkainen perherakenne on avain niiden hallitsevuuteen. Niiden elämä on äärimmäisyyksien rytmiä. Ne voivat viettää jopa 20 tuntia päivässä syvässä horrostilassa, säästäen jokaisen energiagramman metsästykseen. Leijona-emot, äitien, tyttärien ja tätien sisarkunta, ovat lauman päämetsästäjiä. Haavoittuvien Genun poikasten äkillinen tulva tarjoaa niille helpon saaliin. Tervetulleen hengähdystauon vaarallisesta työstä, joka on 2 tonnin painoisen puhvelin tai potkivan täysikasvuisen seepran kimppuun käyminen. Kun hämärä leviää taivaalle, johtava leijona-emo nousee. Hännän hienovaraisella liikkeellä ja keskittyneellä katseella se osoittaa aikeensa.
Ne liikkuvat, niiden kanelinväriset turkit sulautuvat täydellisesti korkeaan ruohoon. Hajautuen ne koordinoivat hyökkäystä eristääkseen yhden ainoan poikasen emostaan. Loppukiri on lihaksen ja nopeuden sumua ja tappo tehdään tarkalla tukehtumisen aiheuttavalla puraisulla. Kun saalis on maassa, lauman tiukka hierarkia vahvistuu. Hallitseva uros, upea mustaharjainen monarkki, jonka päätehtävä on puolustaa aluettaan kilpailijoilta, syöksyy vaatimaan leijonan osansa. Sen karjunnat eivät ole vain voiman uhittelua, vaan akustisia aitoja, jotka varoittavat vaeltelevia uroksia, että tämä alue on miehitetty. Hän syö ensin kyllästymisensä asti, sitten leijonaa emot ja lopulta pennut, jotka riitelevät jäännöksistä oppien maailmansa julmat säännöt. Näetkö tuon upean uroksen, kuninkaan? Mutta entä jos todellinen valta tässä laumassa asuu täysin eri paikassa? Hän on symboli, puolustaja, mutta lauman moottori on sisaruus. Leijona-emojen yhteinen tieto, niiden yhteistyöhön perustuva metsästys ja jaettu emonhoito sanelevat, menestyykö tämä dynastia vai kuoleeko se nälkään. Hän voi kantaa kruunua, mutta he hallitsevat valtakuntaa. Mutta samalla kun leijonat kukoistavat kollektiivisella voimallaan, tämä yltäkylläisyyden aika on paljon vaarallisempi todellisuus yksinäiselle metsästäjälle, jonka on kasvatettava pentunsa näiden kuninkaiden varjossa. Gepardiaidille tämä näennäisen vaurauden aika on paradoksaalisesti yksi hänen elämänsä petollisimmista hetkistä. Koko hänen olemuksensa on leijonan vastakohta. Hän on räjähtävää nopeutta varten rakennettu olento, ei konfliktia varten. Hänen hoikka, kevyt ruumiinsa tekee hänestä hirvittävän haavoittuvan maisemassa, jota partioivat leijonalaumat ja pelottavat hyeenat. Uusi pentue piilossa korkeassa ruohopesässä, hänen elämänsä muuttuu loputtomaksi ahdistuksen ja valppauden harjoitukseksi. Pakotettuna metsästämään päiväsaikaan välttääkseen vahvempia yöllisiä kilpailijoitaan, hän käyttää termiittikekoja tähystystorneina ja hänen terävät silmänsä tutkivat horisonttia paitsi saaliin, myös aina läsnä olevan vaaran varalta. Suurin uhka hänen pennuilleen ei ole nälkä, vaan muut saalistajat. Leijonat tappavat gepardin pennut epäröimättä eliminoidakseen tulevan kilpailun, ja pentujen kuolleisuus on täällä tuhoisan korkea. Tästä johtuen emo elää levotonta, nomadien elämää, siirtäen jatkuvasti pentujaan salaisesta pesästä toiseen, epätoivoisesti yrittäen olla jättämättä hajujälkeä. Jokainen jahti on korkean panoksen uhkapeli, epätoivoinen kilpailu varmistaakseen ruokaa pennuilleen ennen kuin hänet löydetään. Gepardiaidille vihreä kausi ei ole juhlaa, vaan armoton rohkeuden koetus, jossa hänen jälkeläistensä tulevaisuus riippuu hauraimmasta langasta. Pitkässä ruohikossa ja varjoisissa metsiköissä väijyy toinen metsästäjä, usein väärin ymmärretty, mutta armottoman taitava täplähyena. Kaukana yksinkertaisesta haaskansyöjästä hyena on Serengetin menestynein suurikokoinen lihansyöjä. Ne ovat järjestäytyneet suuriin monimutkaisiin klaaneihin, joita johtaa tiukka matriarkaalinen hierarkia ja mahtava alfanaaras johtaa niitä kaikki. Niiden kuuluisa kirkuva nauru on todellisuudessa pitkän matkan kutsu, jota käytetään kutsumaan klaanin jäseniä jahtiin tai puolustamaan laajaa aluettaan. Pentujen syntymäkaudella hyenat ovat elementissään. Ne metsästävät pääasiassa yöllä ja toimivat pelottavan koordinoidusti, testaten GNU-laumojen reunoja minkä tahansa heikkouden merkin varalta. Niiden kestävyys on legendaarista. Ne ovat takaa-ajosaalistajia, jotka pystyvät juoksemaan saaliinsa perässä monta kilometriä. Toisin kuin kissaeläimet, jotka tappavat tukehtumishaukulla, hyenat valtaavat uhrinsa puhtaalla voimalla ja uskomattoman voimakkailla leuoillaan, jotka voivat murskata luun pölyksi. Niiden onnistumisaste ylittää usein leijonien, mikä johtaa ikivanhaan ja katkeran kilpailuun.
Nämä kaksi lajia ovat jatkuvassa taistelussa resursseista, varastaen usein uhreja toisiltaan väkivaltaisissa ja kaoottisissa yhteenotoissa. Suuri hyenaklaani voi helposti karkottaa pienen leijonaryhmän ruhon luota, mikä on todiste niiden voimasta ja sinnikkyydestä. Tässä uskomattomien saalistajien joukossa on yksi, jonka strategia perustuu altruistisen yhteistyön tasoon, joka on lähes ainutlaatuinen eläinkunnassa. Afrikkalainen villikoira, jota joskus kutsutaan kirjavaksi sudeksi sen kaleidoskooppisen turkin vuoksi, on tasankojen pakeneva aave. Erittäin uhanalaisena lajina sen läsnäolo Serengetissä on arvokas ja harvinainen näky. Ne elävät tiiviissä laumoissa, jotka toimivat yhtenäisenä superorganismina, jota johtaa alfapari. Niiden jahdit ovat ihmeellistä tiimityötä ja viestintää, käyttäen linnunlaulun kaltaisia sirkutuksia koordinoidakseen liikkeitään, kun ne ajavat ja jahtaavat gaselleja. Niiden hoikat ruumiit on rakennettu kestävyyttä varten, ei pelkästään nopeutta varten. Mutta mikä todella erottaa ne muista, tapahtuu onnistuneen jahdin jälkeen. Pentujen annetaan aina syödä ensin, ja lauman haavoittuneista tai sairaista jäsenistä huolehtivat, ja niitä ruokkivat lauman toverit, mikä on harvoin nähtyä altruismia lihansyöjien keskuudessa. Niiden olemassaolo täällä on epävarmaa, sairauksien ja suurempien saalistajien kilpailun uhkaama. Kuitenkin tämän lyhyen ja runsaan kauden ajan nekin löytävät tilaisuuksien ikkunan, arvokkaan mahdollisuuden kasvattaa pentujaan ja jatkaa epävarmaa olemassaoloaan tällä ikuisella ja armottomalla maalla. Mitä sitten tekee näistä maalatuista susista niin erilaisia kuin mistään muusta metsästäjästä täällä? Se on paradoksi, joka tekee heistä sekä loistavia selviytyjiä että uskomattoman hauraita. Heidän altruisminsa on lähes täydellistä. Lauma ruokkii poikaset ensin ja hoitaa sairaita. Mutta sama sosiaalinen side, tuo syvä läheisyys, tarkoittaa, että yksi sairaus voi levitä lauman läpi kuin kulovalkea. Heidän suurin vahvuutensa on myös heidän suurin haavoittuvuutensa. Vaikka suuret muuttavat laumat valtaavat maailman huomion, Serengeti on myös laajan valikoiman pysyvien asukkaiden koti, joista jokaisella on oma älykäs strategiansa menestyä ympäri vuoden. Metsissä hajanaisesti liikkuu elegantteja impala-antilooppilaumoja sulavalla sulokkuudella. Nämä antiloopit ovat monipuolisia syöjiä, jotka pystyvät vuorottelemaan tuoreen ruohon laiduntamisen ja lehtien selaamisen välillä, mikä on sopeutumusetu, joka antaa niiden menestyä maiseman muuttuessa. Lisääntymiskauden aikana akasiaholvikot raikaavat dominoivien urosten karkeista, toistuvista puskutusäänistä niiden puolustaessa kiihkeästi reviirejään. Niiden pääpuolustus näitä metsiä vaarallisten gepardien ja leopardien varalta on hämmästyttävä räjähtävän ketteryyden osoitus. Uhattuna ne hyppivät ilmaan korkeissa ja arvaamattomissa kaarissa, kaoottinen baletti, joka on suunniteltu hämmentämään täysin takaa ajavan saalistajan. Korkeamman ruohon alueilla löydät topi-antiloopin, suuren ja kauniin antiloopin, jonka turkissa on selkeä, öljyinen kiilto, ikään kuin se olisi vahattu. Topit ovat erittäin sosiaalisia eläimiä, ja usein näet yksinäisen yksilön seisovan stoalaisena vartijana valtavan termiittikeon huipulla. Sen korkea sijainti antaa sille hallitsevan näkymän ympäristöön. Tämä käyttäytyminen tekee niistä luotettavan turvallisuuden indikaattorin, ja muut laiduntavat eläimet, kuten pahkasiat ja seebrat, tuntevat olonsa usein mukavaksi niiden rauhallisessa läsnäolossa. Puhtaina laiduntajina vihreä kausi on niiden aika kerätä tärkeitä rasvavarastoja, joita tarvitaan tulevien niukkojen kuukausien yli elämiseen. Mutta jopa he jäävät varjoon sukulaistensa kolossaalisimman jättiläiselandin eli elukoiden suurimman, eli eland-antiloopin rinnalla, joka on vaikeammin tavoitettava ja voimakkaampi asukas. Nämä ujot jättiläiset vaeltavat pieninä laumoina, niiden upeat spiraalimaiset sarvet ovat valtava puolustus.
Toisin kuin useimmat muut nautaeläimet, ne ovat valtavia hyppääjiä, jotka pystyvät vaivattomasti ylittämään yli 2 metrin korkuisia esteitä, mikä on yllättävä sulokkuuden osoitus näin massiiviselta eläimeltä. Kaikilla asukkailla ei kuitenkaan ole varaa etääntyä niin kauas tasankojen elämää ylläpitävästä lähteestä, varsinkin kun kuivakausi lähestyy. Vesi- ja kosteikkoalueiden lähellä karvaturkkinen vesiantilooppi on yleinen näky. Kuten sen nimi osoittaa, se on sidoksissa veteen, jota se käyttää välittömänä suojana petoeläimiltä. Öljyinen, vedenpitävä erite peittää sen karhean turkin antaen sille erottuvan myskin hajun, jonka huhutaan olevan epämiellyttävä joillekin metsästäjille, vaikka Serengetin leijonat ja hyeenat saalistavat niitä helposti tilaisuuden tullen. Kun paikalliset kasvinsyöjät menestyvät, vihreä kausi käynnistää populaation räjähdyksen ekosysteemin jokaisella tasolla, elämän kakofonian, joka kohoaa maasta taivaalle. Ilma värisee lintujen kutsuista. Koritrappi, Afrikan painavin lentokykyinen lintu, kävelee tasangoilla kuin höyhenpeitteinen dinosaurus, kun taas pitkäjalkainen sihteerilintu raivaa tiensä ruohon seassa eliminoiden myrkyllisiä käärmeitä voimakkailla karateiskuilla jaloistaan. Kaiken yläpuolella hyönteisten armeija on töissä. Termiittikeot, jotka kohoavat kuin maamuseokatedraalit, ovat miljoonien pienten insinöörien koti, jotka ilmastoivat maaperää. Kuitenkin kaikkein elintärkeimpiä ovat lannankuoriaiset. Ne saapuvat tuhansittain laskeutuen suurten laumojen tuoreelle ulosteelle vierittäen ja hautaamalla lantaa väsymättä. Tämä näennäisesti nöyrä teko on valtavan tärkeä, sillä se kierrättää elintärkeitä ravinteita takaisin maahan ja varmistaa, että tasangot ovat hedelmällisiä laumojen palatessa. Mutta se paluu on kaukana, sillä vanha ja vastustamaton vaisto alkaa jo kuohua 1 miljoona yksilöä käsittävässä laumassa. Huhti- ja toukokuussa, kun pitkät sateet vihdoin lakkaavat, gnuihin laskeutuu käsin kosketeltava levottomuus. Eteläiset tasangot, jotka ovat ylläpitäneet niin uskomatonta elämän räjähdystä, alkavat kuivua, ja ensimmäiset janonpistokset sytyttävät muinaisen vaiston. Laumat yhtyvät yhä suurempiin joukkoihin, niiden liike muuttuu väistämättä luoteeseen. Ilma, joka oli kerran täynnä vastasyntyneiden määkimistä, surisee nyt gnu-urosten kurkkuäänisestä, rähisevästä, mölisevästä äänestä, kun kiima alkaa. Ne perustavat väliaikaisia reviirejä, puolustaen niitä kiihkeällä intensiteetillä, ja törmäävien sarvien ääni kaikuu maisemassa. Tämä kilpailullisen ja hormonaalisen energian nousu luo kollektiivisen vauhdin elämän vuoksen, joka kasvaa ja rakentuu, valmiina ajamaan yli 1 miljoonaa eläintä niiden matkan vaikeimpaan vaiheeseen. Yltäkylläisyyden kausi on päättynyt ja suuri kestävyyden koetus on alkamassa. Maiseman muutos on ankara ja ehdoton. Rehevä vihreä kuvakudos haalistuu okran ja palaneen kullan sävyiksi. Ilma ohenee kantaen mukanaan pölyn hajua. Petoeläimille tämä muutos tuo tappavan edun. Niukka kasvillisuus tarjoaa erinomaisen naamioinnin, mikä tekee väijytyksestä paljon helpompaa. Maailma on muuttunut läpinäkyvämmäksi, vaarallisemmaksi. Suurille laumoille tämä merkitsee eeppisen Odysseian alkua, joka ulottuu lähes 621 mailia. Näytelmä on mittakaavaltaan käsittämätön. Eläinten kolonnat, jotka joskus ulottuvat hämmästyttävän 25 mailin etäisyydelle, marssivat väsymättä eteenpäin jylisevä elämän joki, joka koostuu yli 1 200 000 gnuuta ja 300 000 zebraa. Tämä ei ole järjestäytynyt kulkue. Muutto on juokseva, joskus kaoottinen ilmiö, jota ohjaa kollektiivinen älykkyys, epätoivoinen ja lakkaamaton etsintä veden ja tuoreiden laidunmaiden perään. Tässä kaauksessa symbioottinen suhde gnuun ja zebran välillä on kriittinen. Zebra usein johtaa, sen ruoansulatusjärjestelmä on paremmin varustautunut käsittelemään kovempia ruohoja, leikaten ne tehokkaasti paljastaakseen gnuiden suosimat lyhyemmät, ravinteikkaammat versot.
Jokainen askel tällä pitkällä marssilla on veto janoa ja uupumusta vastaan, mutta suurimmat vaarat eivät ole elementit, vaan valtavat esteet, jotka seisovat suoraan niiden tiellä. Tämä lakkaamaton matka pohjoiseen on 2 armottoman vesiesteen leimaama, jotka erottavat heikot, vanhat ja epäonniset vahvoista. Ensimmäinen on Grumeti-joki, mutta pohjoisempana niitä odottaa vielä suurempi este, Mara-joki. Se on leveämpi, syvempi ja petollisempi, viimeinen este, jonka ne on ylitettävä päästäkseen Maasai Maran elämää ylläpitäville laidunmaille Keniaan. Näissä sameissa syvyyksissä vaanii yksi planeetan vanhimmista petoeläimistä, Niilin krokotiili. Nämä massiiviset mateliat ovat väijytyksen mestareita ja urokset ylittävät 5 metrin pituuden. Niiden aineenvaihdunta on niin hidasta, että ne voivat odottaa kokonaisen vuoden tätä juhlaa. Niiden leuat, jotka pystyvät sulkeutumaan uskomattomalla voimalla, on suunniteltu ei repimään, vaan vangitsemaan kamppailevan uhrin väistämättömällä, murskaavalla paineella. Ne odottavat matelian kärsivällisyydellä, ruumiinsa lähes kokonaan veden alla, kunnes totuuden hetki koittaa. Kaikki näkevät vaelluksen väkivaltaisuuden, mutta entä jos tämä vuotuinen kaos onkin todellisuudessa salaisuus krokotiilin uskomattoman pitkän iän taustalla? Niin suuri matelia ei voi sallia itselleen ylellisyyttä metsästää joka päivä. Sen aineen vaihdunta on hitaasti palava tuli, joten se odottaa. Tämä yksi massiivinen juhlaateria, tämä 4 miljoonan eläimen tulva, on se, mikä antaa sille mahdollisuuden selviytyä muut 11 kuukautta. Se on energiaa koko 1 vuoden ajaksi, toimitettuna suoraan sen ovelle. Jännitys joen rannoilla on fyysistä. Laumat kokoontuvat päiväkausia, hermostunut ja tiivis joukko, kunnes takapäin tuleva paine tai muutaman yksilön puhdas epätoivo laukaisee ylityksen. Hetki, jolloin ne astuvat veteen, on paniikin räjähdys. Joki kuohuu raajojen räpiköinnin hurmoksessa, kun krokotiilit syöksyvät eteenpäin hämmästyttävällä nopeudella vetäen saaliinsa pinnan alle pahamaineisessa kuolemanpyörähdyksessä. Kustannus on poikkeuksellisen korkea. 4 miljoonaa geanu-antilooppeja ja 30 000 zebraa menehtyy vaelluksen aikana saalistuksen, hukkumisen tai laumoissa tallautumisen vuoksi. Kuitenkaan krokotiilit eivät ole ainoita joen titaaneja, joita niiden on kohdattava. Joki on myös toisen jättiläisen koti, jonka tyyni ulkonäkö kätkee vaarallisen aggressiivisen luonteen, virtahepo. Päivisin ne kokoontuvat suuriin ryhmiin, mutta näitä näennäisen rauhallisia kokoontumisia hallitsee tiukka hierarkia. Dominanttiurokset ovat äärimmäisen territoriaalisia, puolustaen omaa osuuttaan joesta uskomattomalla aggressiivisuudella käyttäen valtavia kulmahampaitaan aseina. Pelästynyt tai territoriaalinen virtahepo voi lisätä toisen kerroksen tappavaa kaaosta jo ennestään vaaralliseen matkaan luoden vesikokeen, josta monet eivät koskaan selviydy. Samalla kun suuri vaellus etenee maisemassa kolossaalisen mittakaavan näytöksenä, sen lähtö jättää jälkeensä muuttuneen maailman. Eloisa vihreys hiipuu auringon polttamaksi hauraaksi kullaksi ja syvä hiljaisuus laskeutuu tasangolle. Mutta tämä ei ole tyhjä maa. Lukemattomille lajeille, jotka eivät osallistu joukkopakoon, elämä jatkuu ja kuivasta kaudesta tulee äärimmäinen kestävyyden, kekseliäisyyden ja erikoistuneen sopeutumisen testi. Seronera-joen mutkaisen laakson varrella, Serengetin pysyvässä sydämessä, kehittyy toisenlainen draama, jota ei sanele joukkoliike, vaan hiiviskelyn ja selviytymisen kuolemanvaarat. Alkaen hiljaisesta ilmestymisestä, joka tunnetaan nimellä Pimeyden prinssi. Tämä on Leopardin valtakunta. Yksinäinen ja vaikeasti tavoitettava metsästäjä, se on todellinen naamioinnin ja piiloutumisen mestari. Kuiva ja harva kasvillisuus, joka merkitsee vaikeuksia niin monille, muuttuu sen suurimmaksi liittolaiseksi. Sen upea täblikäs turkki, ruusukkeiden ja varjojen mosaiikki
antaa sen sulautua täplikkääseen valoon piikkipuun alla tai kuumepuun uurteiseen kuoreen, jolloin se näyttää materialisoituvan tyhjästä. Sen metsästystekniikka on mestariteos kärsivällisyyttä ja räjähtävää voimaa. Tunteja se voi pysyä liikkumattomana tarkkaillen Impala-lauman tai yksinäisen Thompsonin gasellin liikkeitä. Kun hetki on oikea, se aloittaa vaanimisen niin huolellisesti, että sen tassut, pehmeät ja pehmustetut, eivät päästä ääntäkään palaneella maalla. Viimeinen spurtti on tuhoisa sumu lihaksia ja nopeutta. Tappava hyppy, joka päättyy hetkessä. Onnistuneen saalistuksen jälkeen se suorittaa urotyön, joka vakiinnuttaa sen legendaarisen aseman. Käyttäen uskomatonta voimaansa kilogrammaa kohden, se on vahvin suurista kissaeläimistä. Se nostaa ruhon, joskus omaa ruumistaan painavamman kigelapuun eli makkarapuun korkeille oksille. Tämä ei ole ylpeyden osoitus. Se on elintärkeä selviytymistrategia, tapa turvata vaivalla ansaittu ruokansa leijonalaumojen ja hyenaklaanien hellittämättömältä kilpailulta, jotka muuten ryöstäisivät sen saaliin. Samaisissa jokivarsimetsissä norsuperhe liikkuu rauhallisella ja kiireettömällä tarkoituksella, joka tuntuu uhmaavan vuoden ajan ankaruutta. Ryhmä on matriarkaatti, monimutkainen sosiaalinen yksikkö, jota johtaa vanhin ja kokenein naaras. Hän on enemmän kuin pelkkä johtaja. Hän on lauman kollektiivisen muistin elävä arkisto, elintärkeä tietopankki, joka sisältää piilotettujen vesilähteiden tarkat sijainnit, sukupolvelta toiselle siirrettynä tieto, joka on avain niiden selviytymiseen kuivuuden huipulla. Niiden älykkyys on syvällistä, niiden sosiaaliset siteet uskomattoman monimutkaisia, ilmeisiä tavassa, jolla ne hoitavat poikasiaan ja surevat kuolleitaan. Ne kommunikoivat valtavia etäisyyksiä käyttäen matalataajuisia ääniä tai infraääniä, värähtelyjä, jotka kulkevat maata pitkin ja ovat täysin kuulumattomia ihmiskorvalle. Kuivan kauden aikana niistä tulee ekosysteemin hyväntahtoisia insinöörejä. Käyttäen syöksyhampaitaan ja voimakkaita jalkojaan, ne kaivavat hiekasta väliaikaisten jokien uomia päästäkseen pohjaveteen luoden kaivoja, jotka tyydyttävät lukemattomien muiden eläinten janon, paviaaneista ja pahkasioista lintuihin ja hyönteisiin kauan sen jälkeen, kun lempeät jättiläiset ovat jo poissa. Ne ovat selviytymisen arkkitehtejä, niiden teot ylläpitävät maailmaa paljon oman perheyksikkönsä ulkopuolella. Samaan aikaan laajoilla tasangoilla, joita sirottelevat ikoniset akaasiapuut, pieni kirahvilauma ruokailee tyynen irtautumisen ilmapiirissä. Niiden poikkeuksellinen korkeus, evolutiivisen insinööritaidon ihme, antaa niille yksinoikeuden ravinnon lähteeseen, joka on kaukana lähes kaikkien muiden kasvinsyöjien ulottuvilta. Ne nautiskelevat akaasiapuiden lehdistä, joita puolustaa kiivaasti vihaisten piikkien linnoitus. Niiden pitkät, tarttuvat, sitkeät ja taitavat kielet ovat täydellisesti sopeutuneet navigoimaan tässä piikkisessä puolustuksessa, mutta niiden korkeus tekee enemmän kuin vain tarjoaa ravintoa. Se tekee niistä savannin luonnollisia vartioita. Niiden korkea näköala antaa niille mahdollisuuden havaita leijonan hännän hienovarainen liike ruohikossa tai gepardin hiipivä lähestyminen kaukaa. Kirahvin kohotettu, valpas asento, sen jäykkä vartalo, katse intensiivisesti horisonttiin kiinnittyneenä, on selkeä ja erehtymätön vaaran merkki, jonka muut haavoittuvammat lajit, kuten seprat ja GNU-antiloopit, ovat oppineet tulkitsemaan ja luottamaan. Urokset, tunnettuina sonneina, osallistuvat ainutlaatuisen ja väkivaltaiseen taistelumuotoon nimeltä kaulailu, käyttäen valtavan voimakkaita päitään ja kaulojaan elävinä nuijina dominanssin ja lisääntymisoikeuksien vakiinnuttamiseksi. Kirahvin voimakkaiden jalkojen isku voi murskata leijonan kallon,
pelottava puolustus, jota jopa petojen kuningas varoo kokeilemasta. Serengetin auringon polttamassa sydämessä, missä suuri vaellus on lähtenyt ja syvä hiljaisuus laskeutuu tasangoille, elämä jatkuu tiiviimpänä ja intensiivisempänä muotona. Täällä, pysyvän megafaunan joukossa, selviytyminen on raaan voiman ja ikivanhan strategian kilpailua. Yksi näistä asukkaista pelottavimmista ja vaikuttavimmista on kafferipuhveli. Valtavat, voimakkaat ja tunnetusti arvaamattomat, ne ovat savannin mustiin pukeutuneita titaaneja, usein massiivisissa laumoissa, jotka voivat olla tuhansia, pimeä ja liikkuva lihaksen ja sarven merikultaisen ruohon yllä. Ilma niiden ympärillä on sakeaa niiden hajusta, sekoitusmaata ja nahkaa, ja niiden läsnäolon ääni on jatkuva mörinä, nyitty ruoho ja 1000 raskaan sorkan perkussiivinen isku palaneella maalla. Massalaiduntajina ne ovat eläviä kulutusmoottoreita, jotka vaativat valtavia määriä rehua ja ovat edelleen hyvin riippuvaisia päivittäisestä pääsystä veteen. Tämä riippuvuus rajoittaa niiden levinneisyysaluetta kuivan kauden aikana, keskittäen ne harvojen jäljellä olevien jokien ja mutalätäköiden lähelle, niiden nahat usein peitettyinä paksulla suojaavalla dagga-mutakerroksella. Niiden pääasiallinen puolustus on niiden ylivoimainen lukumääräinen voima, jatkuvan uhan edessä syntynyt kollektiivinen tietoisuus. Kun leijonalauma, niiden ainoa merkittävä luonnollinen saalistaja, uhkaa niitä, puhvelilauma toteuttaa merkittävän puolustusstrategian, joka on syntynyt vaistosta ja kokemuksesta. Ne muodostavat pelottavan ja läpäisemättömän rintaman, elävän seinän teräviä sarvia ja valtavia 2000 paunan ruumiita, vahvimmat sonnit, joiden raskaat sarvet ovat sulautuneet kiinteäksi kypärän kaltaiseksi pääksi, kohtaavat uhan suoraan. Niiden katse on sekoitus sotaisuutta ja kylmää laskelmointia. Niiden tiedetään vainoavan saalistajia, syöksyen yhteistyössä veturin voimalla, joskus puskien ja talloen leijonia, jotka uskaltavat hyökätä niitä vastaan. Monet leijonat ovat haavoittuneet kuolettavasti sarvesta tai saaneet luunsa murtumaan kostonhimoisessa ryntäyksessä. Kuitenkin kaikesta lauman turvallisuudesta huolimatta on niitä, jotka kulkevat yksin. Vanha sonni, parhaat päivänsä ohittanut ja eronnut ryhmän turvasta, pidetään monien mielestä yhtenä Afrikan vaarallisimmista eläimistä. Sen aggressiivisuutta, jota lauman dynamiikka ei enää hillitse, ruokkii kokemus ja yksinäisyys, ja sen arvaamaton raivo on legendaarinen. Sen maine on ansaittu. Ne ovat elintärkeä ravinnon lähde Serengetin leijonille, mutta jokainen jahti on hengenvaarallinen korkean riskin veto, julma neuvottelu, joka on kirjoitettu hampaaseen, kynteen ja sarveen. Tiheissä pensasryhmittymissä ja takkuisissa pensaikoissa, minne puhvelit eivät uskalla uskaltautua, asuu salaisempi ja muinaisempi jättiläinen. Musta sarvikuono on menneen aikakauden jäänne, yksinäinen selviytyjä, joka näyttää ilmestyneen esihistoriallisesta unesta. Koko sen olemus on anakronismi, todiste maailmasta, joka oli olemassa kauan ennen kuin savanni sai nykyaikaisen muotonsa. Se liikkuu koollisekseen yllättävän hiljaa, syöden erikoistunutta lehtien, oksien ja pensaiden ruokavaliota, jonka se kerää taitavalla ja tarttuvalla ylähuulellaan. Sen näkö on tunnetusti huono, kykenevä erottamaan tuskin muuta kuin muotoja ja varjoja, puute, jonka korvaa enemmän kuin tarpeeksi terävä kuuloaisti ja poikkeuksellinen hajuaisti, joka voi havaita ihmisen hajun myötätuuleen satojen metrien etäisyydeltä. Ne ovat suurelta osin yöeläimiä, mieluummin lepäävät päivän tukahduttavassa kuumuudessa eristyneessä tiheikössä, tullessaan ulos hämärän aikaan maailman jäähtyessä. Sarvikuonon emo on äärimmäisen lähes pakkomielteisesti suojeleva poikastaan kohtaan, joka pysyy sen kanssa vuosia. Massiivisesta tankkimaisesta rakenteestaan huolimatta musta sarvikuono voi hyökätä hämmästyttävällä nopeudella, saavuttaen yli 31 mailin tuntinopeuden pelottavassa räjähtävän voiman purkauksessa, pää alhaalla ja sarvi puskurin lailla osoittain.
Niiden olemassaolo täällä on koskettava tarina suojelusta ja konfliktista, koska ne on tuhottu vuosikymmenien armottomalla salametsästyksellä sarviensa vuoksi, joiden virheellisesti uskotaan omaavan lääkinnällisiä ominaisuuksia joissakin kulttuureissa, ne ovat kriittisesti uhanalaisia. Sarvi, joka on valmistettu pelkästä keratiinista, sama aine kuin ihmisen kynnet, on muuttunut kiroukseksi, joka on ajanut tämän upean eläimen sukupuuton partaalle. Serengeti edustaa yhtä niiden viimeisistä todellisista linnakkeista pyhäkköä, jossa omistautuneet metsänvartijat työskentelevät väsymättä hiljaisessa, usein vaarallisessa taistelussa suojellakseen niitä ihmisen ahneuden jatkuvalta uhalta. Nämä metsänvartijat partioivat laajoilla alueilla jalkaisin kohdaten aseistettuja salametsästäjiä ja pensaikon luontaisia vaaroja, kaikki taistelussa estääkseen tämän upean olennon katoamasta maapallolta ikuisesti. Tässä avoimessa maailmassa, jossa eläin, joka on selvinnyt miljoonia vuosia, on uhattuna modernin tietämättömyyden vuoksi, suhde näiden asukkaiden ja niiden metsästäjien välillä muuttuu raa'aksi ja lakkaamattomaksi neuvotteluksi, jota hallitsee näkymätön, mutta voimakas voima. Mutta metsästäjien joukko, jotka partioivat tällä ikivanhalla näyttämöllä, on paljon laajempi ja monipuolisempi kuin nämä maanpäälliset jättiläiset. Leijonan, leopardin ja hyenan pääesitysten, joiden valta- ja reviiridraamat hallitsevat tasankojen kerrontaa, tuolla puolen kehittyy rinnakkainen saalistuksen maailma päivittäin. Tämä on salainen ja ikuinen sota, jota käydään taivaalla, korkeassa ruohossa ja jopa maan alla. Tämä on erikoistujien salamurhaajien valtakunta, joiden ainutlaatuiset evoluutiosovellukset ovat luoneet heille oman paikkansa tässä raa'asti kilpailukykyisessä maailmassa. Niiden metsästysmenetelmät eivät aina perustu raakaan voimaan. Kyse on tarkkuudesta, kekseliäisyydestä ja joskus yliluonnollisia hipovista aisteista. Niiden tarinat, jotka usein jäävät huomaamatta suurten kissaeläinten varjoon, eivät ole yhtään vähemmän dramaattisia, ja niiden elämä on osoitus Serengetin ylläpitämien selviytymisstrategioiden puhtaasta monimuotoisuudesta. Tämän ekosysteemin todellinen ymmärtäminen tarkoittaa sitä, että katsotaan ilmeisen tuolle puolen, arvostetaan servaalin hiljaista väijymistä, sihteerilinnun myrkyllistä kaksintaistelua tai villikoiralauman kollektiivista älykkyyttä. Löytääksemme ensimmäisen näistä salamurhaajista meidän ei kuitenkaan pidä katsoa ruohoon, missä vaaraa odotetaan, vaan yläpuolella olevaan äärettömään siniseen tyhjyyteen, laajaan pystysuoraan savanniin, jossa hiljaisella varjolla on elämän ja kuoleman valta otteessaan. Korkealla savannilla, liidellen laajoilla liikkumattomilla siivillä, tuo varjo kuuluu todelliselle taivaan titaanille. Tämä on taisteluhaarahaukka, koko Afrikan suurin ja voimakkain kotka. Sen siipiväli voi ylittää 2,5 metriä, ja se on ilman superpeto, höyhenpeitteinen metsästäjä, jonka taidot ovat niin valtavat, että se voi herättää pelkoa eläimissä, jotka painavat moninkertaisesti sen oman painon. Sen näkökulmasta liidellen 621 000 mailista tai enemmän maanpinnan yläpuolella maailma avautuu alla elävänä karttana. Arviolta sen näkökyky, biologinen ihme, on jopa 8 kertaa tehokkaampi kuin ihmisen. Mutta miten se muuttaa tämän uskomattoman näkökyvyn onnistuneeksi saalistukseksi niin hämmästyttävästä korkeudesta? Vastaus ei piile takaa ajossa, vaan pelottavassa ja lasketussa syöksyssä. Kun se on lukinnut kohteensa, se taittaa siipensä ja syöksyy kontrolloituun ja äänettömään pudotukseen, pimeään muotoon, joka ryntää taivaalta valtavalla nopeudella. Sen iskun viimeiset hetket ovat osoitus aerodynaamisesta tarkkuudesta ja raa'asta voimasta. Juuri ennen iskua se heilauttaa keltaiset, voimakkaasti kynsillä varustetut jalkansa eteenpäin, ja jokaisen jalan 4 mustaa kynttä leviävät koukkujen tavoin. Nämä ovat sen pääaseita. Takakynsi, eli iso varvas, on erityisen pitkä ja terävä, ja se kykenee lävistämään lihaa ja luuta. Isku suoritetaan niin suurella voimalla,
että se voi tappaa saaliinsa välittömästi, katkaisten nuoren impalan selkärangan tai murskaten helmikanan kallon silmänräpäyksessä. Sen laaja saaliskirjo on osoitus sen voimasta, varaaniliskoista ja mungoista pieniin paviaaneihin ja jopa pienempien antilooppilajien poikasiin. Sen palkinto on ansaittu, mutta nyt haavoittuvaisena maassa uusi ja ehkä vaarallisempi taistelu on alkamassa. Kotkan on toimittava nopeasti, käyttäen voimakasta koukkumaista nokkaansa ruokansa repimiseen, samalla kun se skannaa jatkuvasti horisonttia leijonien tai hyenojen varalta, joiden kanssa sen on nyt kilpailtava. Sen pesä, valtava oksista rakennettu alusta baobabin huipulla, on dynastinen linnoitus, josta se kasvattaa yhtä ainoaa kallisarvoista poikasta. Mutta maailmassa, jossa lapsikuolleisuus on niin korkea, mikä toivo tällä yhdellä perillisellä on saavuttaa kypsä ikä ja jonain päivänä hallita itse taivasta? Sillä aikaa, kun kotka hallitsee tätä pystysuoraa hyökkäystä, toinen metsästäjä on kehittänyt maassa täysin erilaisen ja paljon oudomman hyökkäysmenetelmän, omituisen tanssin, joka päättyy tappavaan ja iskevään iskuun. Kävelemässä ruohikkoalueilla ylevällä askeleella on yksi Serengetin oudoimmista metsästäjistä, sihteerilintu. Jättimäinen maapetolintu, se näyttää oudolta kotkan ja kurjen yhdistelmältä, mutta tämä outo ulkonäkö kätkee sisäänsä erittäin erikoistuneen saalistustekniikan. Mikä on salaisuus sen oudon anatomian takana? Sen pitkät ja ohuet jalat antavat sille korkean näkökulman korkean ruohon yli, kun taas sen terävä koukkumainen nokka on puhtaan pedon nokka. Sen silmiinpistävin piirre on sen pään takaosasta nouseva pitkien mustien höyhenien harja, jonka sanotaan muistuttavan 19. vuosisadan lakisihteerejä, jotka pitivät sulkakyniään peruukeissaan. Mutta sen tarkoituksessa ei ole mitään klerikaalista täällä. Tämä lintu on mestarillinen käärmeiden metsästäjä. Se kohtaa Afrikan tappavimmat matelijat, olentoja, jotka voivat tappaa puhvelin. Miten lintu, aseistettuna vain jaloillaan, voi toivoa voittavansa niin vaarallisen kaksintaistelun? Kun se löytää käärmeen, sen hidas kävely muuttuu jännittyneeksi ja lasketuksi kuoleman tanssiksi. Lintu käyttää suuria siipiään kilpenä ja harhautuksena, levittäen niitä hämmentääkseen käärmeen, kun taas sen jalkojen paksut suomut tarjoavat jonkinasteista suojaa. Sen saalistustekniikka on biomekaniikan ihme, joka antaa sarjan uskomattoman nopeita ja voimakkaita potkuja, jotka kohdistuvat käärmeen päähän ja selkärankaan. Jokainen potku voi tuottaa voiman, joka on yli 5 kertaa linnun ruumiin paino, raaka ja karate-tyyppinen isku, joka murskaa käärmeen nikamat. Kun sen uhri on kuollut, sihteerilintu usein heittää sen ilmaan useita kertoja ennen kuin nielee sen kokonaisena. Ne muodostavat elinikäisiä monogamisia siteitä, ja niiden valtavat pesät ovat yleinen piirre maisemassa, kodiksi kuninkaalliselle ja tappavalle maapartiolle. Ja silti, vaikka sihteerilintu on ehkä hallinnut käärmeiden tappamisen taidon, tasangoilla on toinen olento, joka ei vain tapa niitä, vaan syö niitä lounaaksi, pitäen niiden tappavaa myrkkyä pienenä haittana. Jättiläisten maassa ehkä kaikkein pelätyin metsästäjä, kilolta, on vaatimattoman kokoinen, mutta legendaarisen hurja olento, hunajamäyrä. Sen maine pelottomasta aggressiivisuudesta on niin syvällinen, että siitä on tullut savannilegendan aihe, mutta onko tämä maine todella ansaittu, vai onko tässä olennossa jotain muutakin kuin vain raakaa voimaa? Hunajamäyrän koko olemus on suunniteltu konfliktiin. Sillä on paksu ja joustava iho, niin löysä, että jos leijonan leuat tarttuvat siihen, se voi kiertää itsensä oman ihonsa sisällä ja hyökätä raivokkaasti ahdistajansa kasvoihin. Tämä iho kestää myös ampiaisten pistoja, piikkisian piikkejä ja jopa myrkyllisten käärmeiden puremia. Se on opportunistinen ja hellittämätön metsästäjä, joka kykenee kaivamaan jyrsien koloa hämmästyttävän nopeasti. Sen kuuluisin taito on kuitenkin sen kyky metsästää ja tappaa puskevia kyykäärmeitä ja kobraja.
Sillä näyttää olevan korkea vastustuskyky niiden myrkylle, ja vaikka se saisi pureman, se vaipuu usein väliaikaiseen koomaan muutaman tunnin ajaksi, ennen kuin toipuu ja syö ruokansa loppuun. Mutta tämä jättää sen täysin puolustuskyvyttömäksi. Mikä suojaa sitä joutumasta muiden petojen syömäksi näinä haavoittuvina hetkinä? Vastaus näyttää olevan vain sen pelottava maine. Sen toinen legendaarinen piirre on sen yhteistyö hunajaoppaan kanssa, jonka väitetään opastavan mäyrän luonnonvaraiseen mehiläispesään. Mäyrä sitten rikkoo pesän syödäkseen toukkia ja hunajaa, jättäen tähteet linnulle. Mutta onko se aito liitto vai manipuloiko toinen näistä olennoista toista älykkäässä selviytymispelissä? Tämä olento, jolla on ylivertainen itseluottamus ja lannistumaton tahto, ilmentää Serengetin raakaa ja kesyttämätöntä henkeä. Sillä aikaa, kun mäyrä luottaa tähän puhtaaseen tahdonvoimaan, seuraavat kaksi metsästäjää luottavat johonkin paljon hienostuneempaan. Aisteihin, jotka ovat niin tarkkoja, että ne hipovat yliluonnollista. Suurten laumojen valppaiden katseiden alla toinen, hienovaraisempi kissaeläinmetsästys on jatkuvasti käynnissä. Tyylikkäin näistä erikoistujista on servaali, kissaeläin, joka näyttää olevan rakennettu kokonaan jaloista ja korvista, outo ja herkkä muotoilu saalistajalle. Minkä uskomattoman edun nämä oudot mittasuhteet antavat loputtomassa ruohomeressä? Sen hoikkaruumis lepää minkä tahansa kissaeläimen pisimpien jalkojen päällä suhteessa sen kokoon, mikä antaa sille mahdollisuuden nähdä kasvillisuuden yli. Sen huomattavimmat piirteet ovat kuitenkin sen valtavat, satelliittiantennien kaltaiset korvat, jotka voivat kääntyä itsenäisesti toimien yliherkkänä akustisena paikannusjärjestelmänä. Servaali metsästää enemmän äänen kuin näön perusteella, kuunnellen intensiivisesti keskittyneenä pienintäkin hiiren ääntä. Kun se on löytänyt saaliinsa, se tekee korkean ja kaarevan hypyn, heittäytyen ilmaan ja laskeutuen etujaloilleen tainnuttaen uhrinsa uskomattomalla tarkkuudella. Sen serkku, karakaali, on vahvempi metsästäjä kuivemmissa metsissä. Sen identiteetti on erehtymätön sen korvien kärjissä olevien pitkien mustien karvatupsujen ansiosta. Sukupolvien ajan sen tarkoituksesta on kiistelty salaisuus, jonka karakaali pitää itsellään. Karakaalin todellinen nerokkuus piilee sen hämmästyttävässä akrobaattisessa kyvyssä. Sen voimakkaat takajalat voivat sinkauttaa sen yli 3 metriä suoraan ilmaan, lepoasennosta taito, joka antaa sille mahdollisuuden metsästää ulottuvuudessa, josta muut kissaeläimet voivat vain uneksia, itse ilmassa. Karakaali ajaa pois helmikanojen parven ja uskomattoman ketteryyden osoituksena hyppää niiden keskelle, pudottaen useita lintuja taivaalta. Kaikki Serengetin menestyksekkäät metsästäjät eivät kuitenkaan luota kissamaisiin sulokkuuksiin tai tappaviin hyppyihin. Jotkut menestyvät perheen uskollisuuden, sosiaalisen kekseliäisyyden ja ruokavalion yhdistelmällä, joka yllättäisi sinut. Koiraeläinten heimoa Serengetillä edustaa muutakin kuin villikoira. Niistä hurmaavin on korvakoira. Se on metsästäjä, mutta sen hampaat eivät ole lihan repimiseen. Se on kettu, mutta sen pääasiallinen saalis ei ole kani tai lintu. Mitä tämä arvoituksellinen olento sitten metsästää valtavilla, tutkan kaltaisilla korvillaan? Vastaus on hyönteiset. Korvakoira on pääasiassa hyönteissyöjä, sen ruokavalio koostuu termiiteistä, sontiaisista ja niiden toukista. Se metsästää kävelemällä hitaasti, pää alhaalla, valtavien korviensa skannatessa maata äänentunnistimen tavoin. Kun se on löytänyt ruokalähteen, se kaivaa raivokkaasti, tarttuen hyönteisiin nopeilla puremilla. Ne ovat lempeitä, erittäin sosiaalisia olentoja, joiden olemassaolo on sidoksissa suurten kasvinsyöjälaumojen kanssa, sillä niiden jättämä lanta ja häiriintynyt maaperä luovat muuttoliikkeen jälkeen paratiisin hyönteisille, joista ne ovat riippuvaisia. Paljon näkyvämpi asukas on hopeaselkäshakaali. Se sivuutetaan usein pelkkänä raadonsyöjänä, varkaana todellisen metsästyksen marginaalissa. Mutta tämä on syvästi eläimen aliarvioimista, jonka kekseliäisyys antaa sen ylittää painonsa reilusti. Mikä on shakaalin piilotetun menestyksen salaisuus?
Se on ylin opportunisti ja menestyy yhteistyön avulla. Shakaalit muodostavat vahvoja elinikäisiä monogamisia parisuhteita, ja tämä kumppanuus on avain niiden metsästysmenestykseen. Shakaalipari metsästää yhteistyöllä huomattavan älykkäästi. Toinen voisi häiritä emägasellia, kun taas toinen hyökkää sen piilotetun poikasen kimppuun. Niiden haukkuvat kutsut ovat yksi Afrikan yön tunnusomaisimmista äänistä, ääni eläimestä, joka osoittaa, että Serengetissä menestys voidaan määritellä niin oveluudella ja perheen uskollisuudella kuin raa'alla voimallakin. Mutta mitä tapahtuu, kun metsästäjä ei ole yksi älykäs mieli eikä uskollinen perhe, vaan miljoonapäinen, ajaton hirviö, joka virtaa kuin joki ja kuluttaa kaiken tieltään? Mitä tapahtuu, jos saalistaja ei ole lainkaan eläin, vaan koko ekosysteemi mobilisoituna sotaan? Tämä on Serengetin pelottavimman ja vähiten ymmärretyn metsästäjän, paikallisesti Siafuna tunnetun sotilasmurkun, todellisuus. Sen kulun todistaminen on nähdä, kuinka savannin yksilöllisen taistelun ja yksilöllisen strategian lait liukenevat kauheaan ja pysäyttämättömän kollektiivisen nälän aaltoon. Se on miljoonien armeija, mutta sillä ei ole kenraalia. Sillä on ainutlaatuinen ja ahne ruokahalu, mutta ei keskushermostoa. Miten tällainen olento voi edes olla olemassa, saati metsästää näin pelottavalla tehokkuudella? Vastaus piilee superorganismin käsitteessä. Sotilasmurkkujen yhdyskunta, joka voi käsittää jopa 20 miljoonaa yksilöä, ei ole yhteiskunta. Se on yksi hajautettu olento. Niillä ei ole pysyvää pesää eikä keskuslinnoitusta, johon palata. Sen sijaan yhdyskunta itse on pesä. Yöllä ne muodostavat elävän bivouakin, keskenään kietoutuneen ja sykkivän pallon ruumiista, jonka ytimessä kuningatar ja sen arvokas jälkikasvu ovat suojassa. Mutta kun aurinko lämmittää maan, tämä elävä rakenne liukenee ja metsästys alkaa. Superorganismi herää ja ympäröivään maisemaan laskeutuu kylmyys, jolla ei ole mitään tekemistä lämpötilan kanssa. Pienet olennot hämmentyvät, hyönteiset nousevat lentoon ja jyrsijät nousevat koloistaan. Kaikki pakenevat vihollista, jonka ne voivat haistaa ja kuulla paljon ennen kuin näkevät sen. Hyökkäys alkaa yhtenä paksuna pylväänä, pimeänä ja kiiltävänä elävän aineen nauhana, joka virtaa aluskasvillisuuden läpi. Ne liikkuvat sihisevällä ja rätisevällä äänellä, miljoonien pienten jalkojen ja toisiaan vasten iskevien leukojen äänellä. Tämä keskeinen pylväs voi olla yli 20 metriä leveä ja levittäytyä yli 100 metrin pituiseksi jatkuvana työläisten virtana, jota reunustaa niiden pelottava saattue. Nämä ovat sotilaita, erikoistunut muurahaiskasti, paljon suurempia kuin työläiset, varustettuna valtavilla viikatemaisilla pihteillä. Ne marssivat laidoilla ja edessä, tuntosarvet väristen, muodostaen elävän kehän päähyökkäyspartiolle, leuat auki ja valmiina taisteluun. Niiden pito on niin vahva, että perinteisessä maasailääketieteessä niitä käytetään luonnollisina ompeleina. Ne annetaan purra haavaa ennen kuin niiden ruumiit irrotetaan, jolloin pää jää paikoilleen ompeleeksi. Mutta mikä on niiden todellinen tarkoitus tässä hyökkäyksessä? Ne eivät ole vain vartioita. Ne ovat raskasta ratsuväkeä, iskujoukkoja, joiden tehtävänä on lamauttaa ja paloitella kaikki saaliit, jotka ovat liian suuria pienempien työläisten käsiteltäviksi. Kaikelle, mikä jää pääparven tielle, ei ole pakopaikkaa. Muurahaiset eivät strategiota eivätkä valitse kohteitaan. Ne yksinkertaisesti kuluttavat. Parvi leviää, liikkuva kuoleman matto, joka tulvii jokaiseen halkeamaan, koloon ja ruohonkorreen. Tuhatjalkaiset, kovakuoriaiset, skorpionit ja hämähäkit katoavat ensimmäisinä nujerrettuina hetkessä. Mutta yhdyskunnan tavoite on paljon suurempi. Ne valtaavat maassa pesivien lintujen pesät ja kuluttavat puolustuskyvyttömät poikaset. Ne valtaavat nukkuvien liskojen ja jyrsijöiden luolat. Eivät edes suurimmat eläimet ole turvassa. Hidas pitkä ruokailun jälkeen tai vastasyntynyt gaselli, liian heikko paetaksensa, voivat joutua ylivoiman alle. Mutta miten miljoonat pienet hyönteiset voivat tuhota olennon, joka on tuhansia kertoja kokoaan suurempi? Ne hyökkäävät sen heikoimpiin kohtiin, silmiin, suuhun, nenään ja ruiskuttavat voimakasta myrkkyä.
Mutta nimenomaan pistojen puhdas ja tukahduttava määrä, kollektiivin ylivoimainen ja yhtenäinen hyökkäys kaataa jättiläisen. Sotilaat liikkuvat, niiden voimakkaat leuat leikkaavat ihon ja jänteet paloittelevat ruumiin, jotta työläiset voivat kantaa palat takaisin jatkuvasti liikkuvaan bivouaksiin. Ne ovat primäärinen tuhovoima, jättäen jälkeensä näennäisesti steriilin jäljen. Kuitenkin, kuten metsäpalot, niiden rooli tässä ekosysteemissä on monimutkaisempi kuin miltä näyttää. Liikkuessaan alueella ne suorittavat elintärkeän, vaikkakin julman, puhdistustoimenpiteen. Ne puhdistavat metsänpohjan kaikesta, poistaen loisia kuten punkkeja, karkottaen tuholaisia ja poistaen raatoja, jotka muuten voisivat levittää tauteja. Ne ovat aluskasvillisuuden uudelleenkäynnistysnappula, pelottava mutta olennainen uudistava voima. Niiden tarkkailu muistuttaa, että Serengetissä selviytymisen säännöt ovat äärettömän monimuotoisia. On tilaa yksinäiselle ja kärsivälliselle leopardille puussaan, yhteistyöhaluiselle sakaaliperheelle tasangoilla ja jopa tälle sokealle ja hajautetulle tietoisuudelle, joka metsästää ei näyllä tai oveluudella, vaan ylivoimaisten lukujen vankkumattomalla ja matemaattisella varmuudella. Tätä voimaa kutsutaan usein pelon ekologiaksi, jatkuvaksi ja vivahteikkaaksi riskinarvioinniksi, joka muokkaa itsemaisemaa. Selviytymisestä tulee äärettömän pienten laskelmien peli, jossa menestys mitataan paitsi nopeudessa tai voimassa, myös hienostuneessa strategiassa. Tarkkailemme petollisen rauhalliselta vaikuttavaa kohtausta. Sekalauma seeproja ja gnuita laiduntaa rauhallisena vain muutaman 100 metrin päässä varjossa nukkuvista leijonista. Tämä ei ole tietämättömyyttä. Se on tarkka ja elintärkeä energialaskelma. Paeta paniikkipaossa jokaisen petoeläimen nähtyään olisi kallisarvoisen energian katastrofaalista tuhlausta. Joten ne ylläpitävät haurasta aselepoa, mutta ilmapiiri voi rikkoutua hetkessä. Se alkaa hienovaraisesta muutoksesta, lihaksen aallosta leijona emon kyljessä sen noustessa. Rauha haihtuu välittömästi. Jännityksen aalto leviää lauman läpi. 1000 päätä on nyt koholla, 1000 paria silmiä ja korvia suunnattuna uhkaavaan vaaraan. Niiden monikerroksinen puolustusjärjestelmä on nyt täysin aktivoitu. Ensimmäinen linja on kollektiivinen valppaus. Seeprat terävällä näyllään havaitsevat liikkeen, kun taas gnujen poikkeuksellinen kuulo ja hajuaisti havaitsevat äänen ja hajun. Yhdessä ne luovat valtavan ennakkovaroitusjärjestelmän. Kun leijonat alkavat liikkua, lauma siirtyy avoimille tasangoille, vaihtaen rikkaamman laidunmaan näkyvyyden korvaamattomaan etuun. Lopulta niiden suurin turvallisuus piilee laimennusvaikutuksessa, yksinkertaisessa tilastollisessa todellisuudessa, että valtavassa ryhmässä yksittäisen yksilön mahdollisuudet joutua kohteeksi vähenevät dramaattisesti. On myös esitetty teoria, että liikkuvien seeprojen parven huimaava kuvio luo liikesokeusvaikutuksen, optisen illuusion, joka tekee lataavan saalistajan uskomattoman vaikeaksi arvioida yksittäisen eläimen nopeutta ja lentorataa. Kuitenkin tämä lakkaamaton elämän ja kuoleman sykli jättää jatkuvan kuolleisuuden jäljen. Miten tällainen ekosysteemi välttää hajoamisen ylivaltaamisen? Vastaus piilee ekosysteemin olennaisessa ja tehokkaassa siivousjoukossa. Kaukana yksinkertaisista opportunisteista nämä raadonsyöjät ovat elintärkeitä sanitaatiotyöntekijöitä, jotka ylläpitävät koko Serengetin terveyttä. Tämän joukon pelottavin jäsen on täplähyena. Niiden maine pelkkinä raadonsyöjinä on syvästi harhaanjohtava. Ne ovat uskomattoman voimakkaita metsästäjiä. Kuitenkin niiden tärkein ekologinen rooli on savannin hautaustoiminnan harjoittaja. Ne on varustettu valtavan voimakkailla leuoilla, jotka pystyvät murskaamaan suurimmatkin puhvelinluut, ja vatsalla, joka sisältää poikkeuksellisen vahvaa happoa. Ne voivat kuluttaa ja sulattaa pitkälle edenneitä mätäneviä ruumiita neutraloimalla patogeeneja kuten pernaruttoa,
jotka olisivat tappavia lähes mille tahansa muulle eläimelle. Ne eivät jätä jälkeensä melkein mitään. Ylhäältä taivaalta toinen asiantuntijaryhmä pitää jatkuvaa vartiota. Korppikotkat ovat pakollisia raadonsyöjiä, joiden rooli on täysin korvaamaton. Ne liitävät nousevissa lämpövirroissa ja niiden poikkeuksellinen näkökyky antaa niiden havaita ruumiin kilometrien päästä. Monimutkainen hierarkia vallitsee tappavassa paikassa. Vaikuttava korvakorppikotka, jolla on voimakas koukkumainen nokka, toimii usein tölkinavaajana, murtaen kovan nahan avatakseen tien lukuisille ruppelin korppikotkille ja valkoselkäkorppikotkille, jotka työntävät pitkät, höyhenettömät kaulansa syvälle ruumiiseen. Niiden ruoansulatusjärjestelmä on evoluution ihme, happokylpy, joka neutraloi tappavimmatkin bakteerit. Tämän joukon täydentää hopeaselkäshakaali. Usein monogamisina pareina nähdyt, ne ovat täydellisiä opportunisteja. Ruumiin äärellä ne ovat ketteriä ja nopeita, hyppien varastamaan tähteitä suurempien kilpailijoidensa nenän edestä. Yhdessä nämä olennot muodostavat välttämättömän sanitaatioverkon, käyden näkymätöntä, mutta jatkuvaa taistelua tauteja vastaan ja varmistaen, että kuolleisiin sitoutuneet ravinteet palautetaan nopeasti vulkaaniseen maaperään, joka aloitti koko tarinan valmiina ravitsemaan seuraavan elämän kierrosta. Niinpä tasangot puhdistetaan kynsillä ja nokilla, ravinteet palautetaan ikivanhalle vulkaaniselle maaperälle, valmiina uudistumiseen, joka vaikuttaa mahdottomalta kovan, messingin värisen taivaan alla. Jännittynyt ja odottava hiljaisuus leijuu maan päällä, maailma pidättää hengitystään. Jotta tämä suuri uudistus tapahtuisi, paljon suuremman voiman kuin minkään eläimen on ensin vastattava palaneen maan hiljaiseen anomukseen. Voiman, jonka on matkustettava tuhansia kilometrejä kaukaa Intian valtamereltä. Lokakuu on kuivankauden huippu, selviytymisen ehdoton sulatusuuni, Serengetin tasangot paahtuvat hauraaksi, keltaiseksi oljeksi anteeksi antamattoman, armottoman auringon alla. Ilma on täynnä kaiken peittävää hienoa pölyä, ja väreilevät kuumuuden kangastukset tanssivat horisontissa luoden illuusioita vedestä, missä on vain halkeillutta ja toivotonta maata. Suuret laumat ovat kaukainen muisto etelässä ja jääville asukkaille tämä on valtavien vaikeuksien aikaa. Seronerajoki on kutistunut sarjaksi eristettyjä, sameita lammikoita, joissa vallitsee epämukava aselepo. Sirot kirahvit, joiden liikkeet ovat hitaita ja harkittuja energian säästämiseksi, levittävät jalkansa kömpelön haavoittuvuuteen juodakseen valtavien kapin puhvelien rinnalla, joiden kylkiluut alkavat näkyä paksun nahan alta. Syvä horros laskeutuu petoeläinten ylle. Leijonalaumat viettävät melkein koko aikansa jäljellä olevien muutaman lehtipuun varjossa. Niiden hengitys on pinnallista ja puuskuttavaa. Yksinäinen gepardi, laiha mutta aina valpas, tutkii maisemaa termiittikeosta tietäen, että jokaisen takaa-ajon on oltava harkittu riski, sillä epäonnistuneen metsästyksen energiakustannukset voisivat olla kohtalokkaat. Grumetijoen mutaisissa jäänteissä Niilin jättimäiset krokotiilit istuvat horroksessa, niiden aineenvaihdunta hidastunut etanan vauhtiin, odottaen kärsivällisesti juhlaa, jonka he tietävät lopulta palaavan. Maa on valmiustilassa, odottaen vapautusta. Sitten kaukaisella itäisellä horisontilla alkaa muutos. Se ei ala näkynä, vaan hienovaraisena muutoksena tuulessa, ilmavirtana, joka tuo mukanaan erilaista kosteutta, erilaista lupausta. Sen mukana tulee erottuva, multamainen tuoksu sateesta, joka laskeutuu kuivalle maalle. Petrikor, janoinen maa, saa vihdoin vesipisaran syvän tuoksun. Pilvet, syvempää musteen harmaata kuin mitään kuukausin nähtyä, alkavat kerääntyä rakentaen valtavia alasinmuotoisia ukkospäitä, jotka näyttävät raapivan taivaan kattoa. Lopullinen myrskyn puhkeaminen Serengetin yllä on yksi luonnon voimakkaimmista ja dramaattisimmista näytelmistä. Sahalaitaiset, kirkkaat ja pelottavat salamat valaisevat koko maiseman 1 sekunnin murto-osan ajan, jota seuraa jylisevä ja iskevä ukkonen, joka tuntuu ravistavan maan perustuksia.
Marraskuun lyhyet sateet saapuvat vihdoin, ei lempeänä tihkusateena, vaan voimakkaina ja elämää antavina rankkasateina, jotka kastelevat maiseman, pesevät pölyn ilmasta ja herättävät maan uinuvan elämän. Ensimmäiset pisarat särisevät osuessaan kuumaan maahan, ja muutamassa minuutissa tulva muuttaa halkeilleen maan paksuksi mudaksi. Tämä on erehtymätön merkki, trumpetin kutsu tuulen mukana, jotta suuret laumat pohjoisessa lopulta kääntyisivät etelään ja aloittaisivat pitkän kotimatkan. Oltuaan viimeiset kuukaudet laiduntamassa Maasai Maran suhteellisessa turvapaikassa Keniassa, laumat ovat nyt saman muinaisen vaiston ohjaamia, joka vei ne pohjoiseen kuukausia aiemmin. Niiden paluu on peilikuva niiden lähdöstä, toinen valtava vaihe niiden jatkuvassa ja ympyrämuotoisessa vaelluksessa. Niiden reitti vie ne Serengetin pohjoisen Lobon alueen läpi, joka on puiston karu ja harvemmin vierailtu alue, jolle ovat tunnusomaisia kumpuilevat kukkulat, ikivanhat graniittikopjet ja laajat akaasiametsiköt. Muuttoliikkeellä täällä on erilainen luonne. Se ei ole kiihkeä ja epätoivoinen kilpajuoksu janoa vastaan, joka määritti niiden matkaa pohjoiseen, eikä jokien ylitysten paniikinomainen kaos. Sen sijaan se on hitaampaa ja asteittaisempaa hajaantumista, rauhallisempaa ja luottavaisempaa kotiinpaluuta. Hajanaiset zebraperheet, joista jokaista johtaa hallitseva ori, alkavat jälleen tavata ja yhdistyä. Niiden askelten ääni on tyytyväinen mumina, ei paniikinomainen ryntäys. Marraskuun loppupuolella ja koko joulukuun ajan ensimmäiset gnu- ja zebrakolonnien alkavat palata eteläisille lyhytruohotasangoille, samaan paikkaan, josta niiden matka alkoi. Ne saapuvat löytääkseen muuttuneen, uudelleen syntyneen maiseman. Kuivat ja pölyiset tasangot, joilta ne pakenivat kuukausia aiemmin, ovat nyt peitettyinä eloisalla ja uskomattoman rehevällä uudella vihreällä ruohomatolla. Tämä on palkinto, lopullinen palkinto, jonka muinainen tulivuoriperäinen maaperä lupasi ja joka nyt sateiden kastelemana on tuottanut koko mantereen ravitsevimmat ruohot. Suuri ympyrä, 1000 kilometriä vaaraa ja vaikeuksia täynnä ollut matka on vihdoin valmis. Ne ovat palanneet synnyinpaikkaansa, lajinsa kehtoon, valmiina hyödyntämään maan uusiutunutta runsautta ja aloittamaan elämän pyhän kierron alusta. Tasangot, jotka kerran olivat raadon syöjien puhdistamia ja nyt sateiden täydentämiä, ovat valmiita viimeiseen näytökseen, jossa elämän suuri ympyrä osoittaa olevansa valmis alkamaan uudelleen. Palaamme sinne, mistä tarinamme alkoi, eteläisille tasangoille, jotka ovat nyt valtava aaltoileva vihreä meri, joka väreilee lempeän afrikkalaisen auringon alla. Suuret laumat ovat palanneet kotiin. Niiden valtava läsnäolo on jatkuva, matala hurina, joka värähtelee ilmassa, miljoonien eläinten tyytyväisen laidunnuksen ääni, niiden matkan loppu merkitty tällä syvän rauhan ja runsauden hetkellä. Ilma on täynnä elämää. Muuttolinnut ovat saapuneet niinkin kaukaa kuin Euroopasta ja Aasiasta. Elegantit valkoiset haikarat partioivat laitumilla etsiessään hyönteisiä, ja pääskysparvet tekevät hämmästyttäviä akrobatioita viileässä ilmassa. Paikalliset eläimet, kuten Thompsonin ja Grantin gasellit, ovat terveitä ja hoikkia, niiden poikaset leikkivät lauman turvassa. Muutamassa viikossa ylivoimaisen synkronian näytöksenä uusi GNU-vasikoiden sukupolvi syntyy näille tasangoille. Niiden elämän on määrä seurata samaa ikuista matkaa kuin niiden vanhempien. Serengetin tarina on tarina tästä syvästä ja monimutkaisesta keskinäisestä yhteydestä. Se on dynaaminen ja sykkivä järjestelmä, jossa jokainen elementti on luonnostaan ja peruuttamattomasti riippuvainen kaikista muista. Se alkaa muinaisesta maaperästä, pulveroidusta vulkaanisesta kivestä, joka tarjoaa elämän kemiallisen perustan. Se riippuu vuodenaikaisista sateista, taivaallisesta moottorista, joka määrää kaiken sitä seuraavan rytmin. Sitä ruokkivat valtavat laumat, suuret muuntajat, jotka muuttavat ruohon energian liikkeeksi ja biomassaksi, joka ravitsee koko ekosysteemiä. Tämä energia virtaa sitten petoeläinten legiooneille, yhteistyökykyisille leijonille, yksinäisille leopardeille, salamannopeille, gepardeille,
sitkeille hyenoille ja altruistisille villikoirille sekä erikoistuneille joenvartijoille, kuten kärsivälliselle krokotiilille. Koko järjestelmää säätelevät ja pitävät terveenä aina valppaat raadonsyöjät liitelevistä korppikotkista nöyriin sontiaisiin, jotka varmistavat, ettei mikään mene hukkaan. Jokainen takaa-ajo, jokainen syntymä, jokainen kuolema on transaktio valtavassa, toisiinsa kytketyssä energiantaloudessa. Selviytymisen taistelu, joka niin pitkälle määrittää tätä paikkaa, ei ole lopulta sotaa voittajineen ja häviäjineen. Se on prosessi, se on valtava luova voima, joka muokkaa jokaista käytöstä, luo jokaisen sosiaalisen saiteen, täydellistää jokaisen vaiston ja pitää yhden planeetan viimeisistä todellisista luonnon ihmeistä käynnissä täydellä teholla. Se on voimakas ja nöyryyttävä muistutus siitä, että luonnon särkymättömässä logiikassa mikään ei todella mene hukkaan. Jopa kuoleman lopullisuudessa on varma ja ehdoton lupaus uudistumisesta. Ympyrä on valmis, mutta se ei koskaan lakkaa pyörimästä. Kun tarkkailemme, vastasyntynyt GNU-vasikka, kiiltävä ja horjuva, ottaa ensimmäiset vapisevat askeleensa. Sen ohuet jalat löytävät tasapainonsa samalla vulkaanisella maaperällä, joka on ravitnut sen esi-isiä miljoona vuotta, ja sen tummista, viattomista silmistä heijastuu laaja pilvinen taivas, joka lupaa seuraavat sateet, varmistaen, että vaikka tämä luku päättyykin, Serengetin tarinalla ei ole viimeistä sivua. Joten kaiken tämän draaman, kaiken tämän elämän ja kuoleman jälkeen, mikä on ainoa opetus, jonka tämä maa meille antaa? Kyse on siitä, että selviytymistaistelu on väärinkäsitys. Kyse ei ole siitä, että yksilöt voittaisivat. Kyse on siitä, että koko järjestelmä kestää. Leijona, GNU, ruoho, korppikotka. Kaikki ovat osa yhtä ja samaa hengittävää organismia. Jokainen kuolema on energiansiirto, joka varmistaa, että kokonaisuus elää vielä yhden päivän. Todellinen voitto tässä on itse ympyrän kierto